Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Me tehtiin vähän aikaa sitten ihan ensimmäinen muutaman yön pakuretki ja päästiin samalla sitten testailemaan, miten kaikki toimii ihan käytössä ja miten toi koko layout-pohjaratkaisu toimii sitten ihan käytännössä. Meillä on ollut vähän ikävä jo Helsinkiin, niin me suunnattiin meidän testiretki nyt sitten Helsinkiin ja Porvooseen. Oli kyllä tosi kiva pitää vihdoin pari vapaapäivää remontista ja käydä pienen retkellä. Oli, koska oli kyllä aika rankkaa. Et voimat aika loppua kyllä. Ja minun mielestä meillä meni tosi hyvin, että meillä ei ollut kyllä niinku oikeastaan mitään ongelmia. Luulisin, että olisi ollut edes yksi joku vastoinkäyminen tai jotain, mikä ei olisi toiminut tai olisi käynyt temppuilemaan, mutta meillä ei oikeastaan tullut semmosia. Saatiin tehtyä noin ruuat ja kahvitkin keitettyä. Ja että ei ollut sen puoleen mitään ongelmia. Ja minun mielestä ei ollut kylmä edes nukkua ja tosi hyvä niin pysyi lämpö tuolla auton sisällä. Me heitettiin tonne siis vaan jotkut eri paripatjat tonne kyytiin, niin se jäi aika semmoiseksi kovaksi. Että ainakin mulla tuntui selässä silleen muutaman päivän jälkeen. Alkaa puutua paikat, mutta onneksi toi ei ole lähelläkään semmoista patjaa, mitä me sitten meinataan hankkia siihen. Niin, ainakin mun mielestä se sänky oli oikein pituinen tai sopivan pituinen. Ja niin sekin mahuisi hyvin. Ja sitten se leveyskin oli mun mielestä ihan sopiva meille molemmille. Molemmat mahtui nukkua siinä hyvin. Niinpä. Minua pelotti tietenkin toi, kun se on aika korkealla, niin minä en tykkää nukkua liian semmoisessa ahtaan tuntuisessa paikassa, mutta toi oli loppujen lopuksi ihan siedettävä. Niin katsoo sit paljon se patja vielä nostaa sitä, mutta kyllä minusta tuntuu, että minä uskallan ja pystyn nukkumaan tuolla ainakin tosi hyvin. Et nukutti kyllä hyvin ja minä tykkään niin paljon kuunnella just sateen ropinaa tonne kattoon. Ja ja vesikin riitti meille yllättävän hyvin, että se ei loppunut siinä muutaman päivän aikana. Vaikka koko ajan käytettiin sitä vettä ja jännitti, että se loppuu. Että aika hyvin me ollaan osattu ajatella se meidän kulutus. Että se on just sitä, mitä me ollaan arveltukin. Vaikka se tuntuu pieneltä, mutta tuossa sitä jotenkin osaa koko ajan säästää, että sitä ei silleen lotraile turhaan. Ja koko toi pohjaratkaisu on kyllä just niin hyvä, kun me ollaan suunniteltu. Ja siinä on niinku jokaiselle osa-alueelle omat selvät alueet. Ja ei tuolla just niinku ahdasta ole. Ei. Et ainut oikeastaan toi meidän vessa, että se oli semmoinen prototyyppi vasta, niin se oli nyt testikäytössä, niin siihen mä jotain tehdä ehkä vähän muutoksia, että se oli ainut semmoinen, mikä että se oli hankala nostaa tuosta suihkusta pois, että se pienentää sitä ja niin, me tehtiin sitten ehkä aavistuksen liian leveä. Että se on vielä vähän raskaskin tällä hetkellä vielä, mutta kyllä me keksitään jotain sille vielä. Niin hyvä, kun tuli nyt ilmi, niin se olikin just tämän retken tarkoitus, että päästiin testaamaan ja saadaan nyt sitten vielä tehtyä halutut muutokset, mutta tosi lähellä ollaan jo asumiskelpoista pakua.
Me nyt käytiin samalla reissulla patjaostoksilla, että ostettiin siihen ihan oma, että se on semmoinen sopivan korkea ja sitten semmoinen kova, että me testattiin muutama vaihtoehto siellä, että mietittiin, että onko se jousipatja tai vaahtomuovi, niin sitten me päädyttiin vaahtomuoviin. Ja me päädyttiin nyt tommoseen kovaan versioon, kun me tosiaan tykätään, että se ei ole yhtään semmoinen liian upottava. Nyt päästään sitten avaamaan ja sovittamaan vihdoin sitä patjaa tonne ja minä uskon, että se tuo paljon lisää semmoista kodin tuntua. Ja tää patja sopii kyllä tähän tosi hyvin ja tuntuu mukavalta, että just tämmöinen kova ja napakka niin kuin me toivottiinkin. Ja tästä muodostuu ihan kiva sänky varmasti meille. Ollaan kyllä tosi tyytyväisiä tähän. Odotetaan, että päästään jo nukkumaan. Et me mietittiin tähän meidän vanerisänkyyn, että ommataanko me semmoiset muovijouset, että ne nostaisi sitä patjaa niin kuin muutaman sentin ylöspäin. Mutta sitten me ei kuitenkaan päädytty siihen vaihtoehtoon, koska se meidän patja on kuitenkin niin korkea ja semmoinen kova, että sen ei pitäisi tuntua selässä tämä vaneri. Että se ei pitäisi antaa niin paljon periksi. Niin sitten me päädyttiin tuohon toiseen vaihtoehtoon ja myös halvempaan vaihtoehtoon, että se varataan vaan vaneriin tämmöisellä pyöräterällä reikiä, että sieltä pitäisi tulla niinku päästä se kosteus pois. Ja nyt samalla me tehtiin näihin kaikkiin vaatekaappeihin myös tämmöiset pienet lokerot, että sitten tänne saa vähän pienempää tavaraa tähän eteen ja sitten tuonne taakse isompia juttuja. Sitten me rakennettiin vielä tähän, missä on tämmöiset ovenpahkulat, niitä peittävä tämmönen pieni lokerikko, jossa on sitten täällä toisella puolella vähän tilaa esim. Puhelimille. Seuraavassa jaksossa rakentelu jatkuu. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.